On varmasti ensimmäinen kerta, kun näen tällaista. Tää ihan jumi. Tossa näkyy vähän jälkiä sulittelua. Tää meidän leikkuri. Ja tässä on tää on ihan lunta. Tää on jäässä. Tää on niinku tästä voi murtaa. Siis ihan jäätä. Vaikka tää pyörät on jääty, niin kerännyt niin paljon lunta, että nämä pyörät ei pyöri. Tai siis luista. Tuossa on toisessakin pyörät näköjään jäätys päällä. Aika uskomatonta. Joo. Ihana tämmönen jääkerros tässä. Ai vitsi. Jumalaat. Enpä kyllä muista nähnyt ikinä, että pyörät olisi ihan umpijäässä. Täällä on leikkuri numero 2. Katsotaan mikä tän tilanne on. Vaikka tääkin on jäässä. Katsotaan. Ei kun täällä onkin näköjään puistotulta oksa. Tällainenhän se siellä. Ja tää sanoo, että leikkujärjestelmä on juuttunut niin kuin olikin. Tässä on yllättävän hyvät nämä vikakooditkin vielä näissä karinoissa. Ja eipä siinä, me painetaan OK ja sitten todetaan, että no nyt se sanoo, että lataa talvisäilytyksen. Varmaan huomannut, että on pakkasta ollut aamulla, niin painan tuosta OK ja annetaan sinun ladata ja katsotaan sitten viikonloppuna mä otan nämä kaikki pois. Mutta nyt saa vielä kerran mennä ja latautua tässä, kun mä irrotan näitä lataustelineet, niin eihän nää sitten enää lataa. Ja täällä sitten on tää meidän robotti numero 3. Hänkään ei ole enää liikenteessä. Nyt ihmetelläänkin, että mikä vika sitten on. Ei enää alla mitään vikaa. Renkaat näyttää olevan ihan ok, vaikka onkin täällä shaibaa. Veikkaa, että täällä on ihan vaan pito kanssa loppunut. Koska tossa näkyy sutimisjälki. Joo, eli täällä sama ongelma, eli ei vetoa. Niin on aiheuttanut tuonne, että se on sutinut tuohon rinteeseen. Ja aika selkeä juttu. Se on ollut aamulla jäässä noin paikat, niin on näköjään veto loppunut. Ei ihmeempi. Tämmönen. Sen verran vielä teen tästä jatkovideo, että tässä näkyy aika hyvin, että miten nuo terät toimii. Että kaikki nämä leikkurivihaajat, niin tuosta näette tuon etäisyyden etupuskurista tänne terille. Ja sitten niin kuin näette, niin nämä terit itse asiassa tämmöiset ihan sairaan pienet. Nämä väistelee kaikkea. Näillä on niin kuin äärettömän vaikeaa surmata mitään. Ja mikä takia tässä on tämä valtava koppa ympärillä on se, että jos tähän koppaa yhtään koskee mistään, niin tämä leikkuri kääntyy saman tien. Tai sitten jos on semmoinen isompi jyssäys, niin se pysähtyy. Eli kyllä näissä on mietitty näitä juttuja aika paljon. Vähän paljon enemmän kuin niissä perinteisissä koneissa, minkä kanssa voi helposti jonkun pikkuotökän päälle ajaa edes, että huomaamatta sitä. Ja sitten se jumalaton terä siellä alla tekee niistä yleensä semmoista lihapiirtelyä. Tämän kanssa semmonen ei onnistu. Ja niin kuin näette, niin hyvin siisti on täältä alta tää kone, mikä on toiminut normaalisti. Eikä näe kyllä mitään verijälkiä eikä roiskeita missään. Että mä kyllä pidän näitä hyvin turvallisina ja hyvinä vehkeinä. Ainakin näitä karinan tekemiä. Että semmoista.